kunnossa on miettimistä. No niinpä onkin, joo. Meillä on tässä miettimissä aika pitkälti. Haastateltavana on yksi Kingston vuodesta, eli Pete Valli. Ainoa bändi, joka koskaan on Top 40 listaohjelmaan tuonut oman taustakankaansa plus lähikukkakaupan mukana. Jotenka perfektionistin maine on siis totta. Ei, kun oma valo piti tuoda. Mikä on perfektionisti? Niin, mikä se on? Mitä se tarkoittaa? En mä tiedä, mä oon joskus lukenut sivistyssanakirjassa, se tarkoittaisi jotain sellaista täydellisyyden. Kauhean vaatimaton. Niin. Kauhean vaatimaton. Aina kyselee muilta, mitä tekee. Eihän pärjää muuta tietenkin. Niin. Aina pitää tehdä pitää just niinku... Pitää olla fjongaa, että niin kuin miten muut sanoo, että ne pitää tehdä just silleen. Niin, siis kuuntelee koko ajan muita ja sitten niin. Pitää jotenkin... Kysy, niin kysyy, että onko tää nyt tosiaan näin hyvin. Niin. Sitten vielä muiltakin, että he sanovat ihan totta, että asia on. Kato muuta, mä klaaraan tätä. Niin, ei voi lähteä se tulla. No merkitseekö pitäisi sulle mitä mieltä esimerkiksi Remu on sun uudesta albumista? No merkitsee, totta kai, Grand Papa. No kerro, mitä mieltä sä oot Kingston Wallista ylipäätänsä? Mitä se nimi tarkoittaa? Siinä on monta juttu. Kerro tosi yksi. Monta. Kerro yksi. Yksi juttu on Kingston Wall. Mitä se tarkoittaa? Sitten niin? On myös Kingston Wall. Sitten no, on Kingston Wall. No, mutta englantia. Oh, mitä se tarkoittaa Suomi? Sitä samaa, mitä kaikki muukin. Kuninkaalliset. Niin, kuninkaalliset seinät. Hän on hyvin vaatimaton. Niin. Ai jotain sellaista. Pitää olla, nimes pitää olla jotain höpinää kumminkin. Sieltä pitää repiä se kanssa alas, että se perustuu johonkin tietenkin. Näin on. Nimi perustuu monen asiaan. Mä harrastin hutkivaa journalismia tuossa mennä viikolla ja kuulin Pete Vallista kommentteja mystinen ja eroottinen ja itseriittoinen. Se riippuu planeetasta. Nimenomaan. Se riippuu mikä fjongan kohdalla. Missä menee pyörä. Voi raukat Imatralta, jotka ette tiedä, tarkoittaa fjonga, koska mäkään en tiedä. Kyllä sekin selvii. Pitää olla fjonga, että olisi tylthoittia. Se tarkoittaa sama kuin höpinä. Niin. Nyt eikö toi ihan selvä? Otan näistä miehistä selvää. Höpönassuja. Ihan niin pikku. Pitäisikö me päästä, että herra tonne heittää tonne puskien joukkoon vähän? Täytyy kameralle sanoa, että ne vähän aikaa vetää varjoa, niin kun ne lasketaan irti. Tuolla, mä katsoin, että se on tää hallikoira puree. Ai! Se on joku jalka suussa. Lihansuoja juttu. En mä tiedä, sitä on joku syönyt sillä verta joku vuonna. Mennään äkkiä piiloon tuosta. Meneekö täältä vai sieltä? Vai mennäänkö sen? Varo, ettei se nappaa sun jalkaa. No mut alkaa. We'll be right back.
lullaby.